Suorita seuraavat tarkastukset ennen ensimmäistä käynnistystä. Maapiiri on täytetty maalijuoksella. Lämpöpumpun varaaja on täytetty lämmitys- ja käyttövesipuolelta. Varaajan kierukka on ilmattu. Lämmityksen anturit ovat kiinnitetty, mikäli järjestelmässä on useampia lämmityspiirejä. Ulkolämpötila-anturi on kytketty. Sähköliitännät ovat oikein. Varmista, että kaikki sähkökytkimet ovat off-asennossa, jonka jälkeen voit aloittaa käyttöönoton asettamalla pistotulpan paikoilleen.